Tuulos on asutukseltaan yksi Hämeen vanhimpia seutuja. Maalaispitäjä, joka liitettiin vuonna 2009 osaksi Hämeenlinnaa. Metsä alkaa melkein kotipihasta ja luonto on puhtaampaa kuin suurissa kaupungeissa. Tämä on paikka, jossa aika kulkee vähän pehmeämmin. Tuuloksessa on pieni, noin 70 oppilaan koulu, jossa on panostettu sisäilman laatuun ja jokainen lapsi on enemmän kuin nimiluettelossa. Täällä kasvetaan rauhassa omana itsenä. Se on meidän koulu, täällä on hyvä. Samat opettajat ollut. Ne on opettanut mua 30 vuotta sitten, jotka on edelleenkin samassa koulussa opettamassa, että siinä ei paljon vaihtuvuutta ollut siinä. Vähän muutettiin Tuulokseen sen takia, että tämä oli meille tuttu paikka ja oikeastaan tuo kyläkoulu oli semmoinen isoin vaikuttava tekijä. Haluttiin lapset saada tänne kouluun ja sitä ennen vielä tuonne päiväkotiin. En ole syntyperäinen tuuloslainen, on tänne muualta muuttanut, mutta meidän lapset on kasvanut niin kuin Tuuloksessa. Että sen oikeastaan lasten ja lasten harrastusten kautta tullut tuntemaan näitä ihmisiä täällä. Mielestäni Tuulos on oikein hyvä asuinpaikka ihan kenelle tahansa, jos niin kuin tykkää tällaisesta ei niin urbaanista eikä niin tiiviistä asumisesta. No, täällä Tuuloksessa voi harrastaa kyllä niin kuin aika paljon kaikkea, että on partioa ja sitten 4H:lla on eräkerhoa ja lemmikkikerhoa. No voi täällä säbää ja futistakin harrastaa. Mä itse harrastan tennistä ja kaikkia koirajuttuja, niin täällä on tosi kiva, kun pystyy vaikka metsissä pitämään koirat vapaana. Tuuloksen luonto on monipuolinen. Järviä, metsiä ja rauhaa ympärillä. Täällä on tilaa. Ja kauniin Pannujärven rannan tuntumasta löytyy vapaita tontteja unelmien kodille. Kyllä Tuuloksessa tuntuu, että on helppo harrastaa ratsastusta. Mun mielestä Tuulos on hyvä paikka asua, koska olemme lähellä kaupunkeja, mutta kuitenkin vähän syrjässä, että pääsee nopeasti kaupunkiin. No tuolla pääkaupunkiseudulla, kun asuttiin pitkään, niin siellä kyllä sai tosi paljon pyöriä tai istua autossa ja ruuhkissa. Niin se ainakin muuttui, että täällähän ei oikeastaan ruuhkaa saa löydä, kun paras oli, että 5 autoa oli kerran jonossa, niin siinä se viihden ruuhka sitten olikin oikeastaan. No semmoinen yhteisöllisyys, että jos täällä havaitaan, että joku on huonosti ja jotain tarvittaisiin, niin sitten kerätään porukkaa ja tehdään se. Muun muassa frisbee-radan tänne on vapaaehtoiset pistänyt pystyyn. Mä oon työskennellyt etänä siitä lähtien käytännössä kun korona alkoi, eli 5-6 vuotta. Jos tarvii johonkin mennä niin kun paikan päälle, niin täältä on hyvät kulkuyhteydet. Pääset Tampereelle, Lahteen, Helsinkiin hyvin nopeasti. Mutta sitten toisaalta, jos tarvitsee lähteä maailmalle, niin lentokentälle on reilun tunnin ajomatka, että se on todella lähellä. Tuulos ei ole vain paikka kartalla. Se on tunne ja elämäntapa. Tervetuloa Tuulokseen, vaikka ihan asumaan asti.